Winter's Gate-teos sai tavallaan ehkä ensisykäyksensä jo Shadows of the Dying Sun-levyn reenien aikaan, kun oltiin reenaamassa tätä kyseistä edellistä teosta tuolla mökillä synkkänä ja myrskyisenä yönä Pyhtään metsissä. Ja sitten tässä yön tuiskeessa maisteltiin vähän mummon mehua takkatulen loimutessa ja kuunneltiin Edge of Sanityn Crimson-albumia. Ja omaperäisinä miehinä emme nyt varastaneet tätä idean 40 minuuttisesta biisistä siitä, mutta kyseessä oli kuitenkin 40 minuuttinen yksi biisi. Ja ajateltiin sitä, että olisi kiva tehdä jotain vähän erilaista tällaisesta normaalista albumikonseptista poikkeavaa. Samoihin aikoihin itse mietin, mitä tekisin tällä vanhalla novellillani, joka oli ollut menestyksekästi, saanut hyvää palautetta ja voittanut vähän kilpailuja. Ja mietin sitä, että pitäisikö se kääntää englanniksi. Ja siinä vaiheessa nämä kaksi asiaa jotenkin klikkasivat, että miksei tästä voisi tehdä samalla sävellystä ja Insomniumille teemabiisiä ja olisi biisi ja kirja. Puhuin ensin pojille, että mitä jos yhdistettäisiin nämä asiat. Tässä olisi tämmöinen tarina, synkkä tarina synkistä viikingeistä ja huonosti käy ja synkkää ja ikävää. Ja tehtäisiin siitä tämän pitkän biisiä. Ajateltiin sitä, että olisi kiva tehdä jotain vähän erilaista tällaisesta normaalista albumikonseptista poikkeavaa. Myös pitääkseen oman mielenkiinnon yllä, että rikkoisi kaikkia biisirakenteita ja tekisi vain yhden biisin, mikä olisi periaatteessa yksi iso maalaus tai musiikillinen elokuva, että se vaan soljuisi eteenpäin. Ja crossoverin projekti, eikä tällaista kovin moni ole tehnyt. Että jos on kuusi levyä tehty suurin piirtein samalla konseptilla, tavallisen mittaisia biisejä, joskin on aika eeppisiä biisejä ollut, mutta ei nyt ihan yli 10 minuutin biisejä juurikaan. Sitten puhuimme siitä levyyhtiömme ihmisille, jotka heti dikkasivat tästä ideasta, mikä oli tietysti vähän kummallista, kaupallinen itsemurha ja näin päin pois, mutta kaikki meistä oli siistiä yhdistää kirja ja pitkä biisi ja sitten alettiin väsäämään hommaa.